No niin, täällähän tuulee ja on sellainen keli, että kun sadetta enteilis. Tuossa pellolla, kun se esi-isä on tullut, niin kuin mä oon tutkinut tuota kirkonkirjoja nyt sen verran, noita sukuja, mitä muut ei ole tainnut tutkia, niin 1796 vuonna tohon pellolle ne minun isän hetkinen. Ne oli isän sukua. Jotain sellaista. Mä en nyt muista, miten se linja meni, mutta siis tosiaan tässä näitä puutarhahommia teen. Ja nää nyt on tällaisia vähän niinku epävalmiita ajatuksia, että en ole nyt ihan niinku tässä. Mietin hetken, olen mä siis tätä pitempäänkin miettinyt. Mutta äsken nyt sitten kävi mielessäni tällaisia keskeisiä ajatuskulkuja. Ja tässä nyt niinku mainittavia ja vauhdittavia tekijöitä on se, että luin just 5 kuukautta oli luvussa toi Heikki Aittokosken Kuolemantanssiaskeli ja nationalismi Euroopassa kirja, reportaasikirja. Ja sitten oli tämä Hesarin artikkeli, jossa historioitsija kummeksui etnonationalismin taustoja. Ja sitten lyhykäinen keskustelu ystävän kanssa KYS-artikkelista ja vähän pohdimme tätä monikulttuurisuusajattelua ja politiikan luonnetta. Ja toivottavasti tulee sateita, ainakin tuuli käy nyt silleen suhteellisen sieltä suunnasta, missä tuo tumma rintama on. Mutta siinä on mulla viime vuoden lanttua ja naurista ja nyt me tehdään niistä siemenkylvöä, eli laitetaan toista vuotta kasvaa. Ja tässä on nyt hyvä pohtia tällaisia aikakauden keskeisiä kysymyksiä, että kun nyt perussuomalaiset on isoin puolue ja perussuomalaisilla on tietty agenda ja paljon nationalismista puhutaan ja on maahanmuuttoa ja on monikulttuurisuuspuhetta tulee suunnasta ja toisesta. Ja no mä huomaan sen. No. Tässä kun on paljon tapahtuu yleiseurooppalaisia asioita, niin ei mä tee videota. Tapahtuu paljon yleiseurooppalaista kehitystä näiden asioiden saralla ja tällaista identiteettipolitiikkaa tehdään ja käydään ja puhutaan ja diskuteerataan asioista, niin mä oon miettinyt sitten tätä tässä kun aikaa on ollut mietiskellä asioita, niin tätä kansallisvaltion luonnetta ja ei ehkä kansallisvaltion niinkään, vaan kansallisen identiteetin luonnetta ja sitä, mikä on tämän koko systeemin tulevaisuus. Ja nämä nyt on tosiaan tämmöisiä raakoja ajatuksia, joita voisi varmaan kehittää ja johdonmukaistaa ja selkentää, mutta siis mä nyt koen parhaaksi vain tehdä tällaisen tapani tyyliin tällaisen ailahtelevaisen polveilevan videon, jossa sitten asiat tulee vähän eri tahtiin mieleen, mutta tulee kuitenkin. Elikkä jos nyt ihan siitä aloittaisin, niin mikä mun teesi tässä on, niin mun oman kokemuksen ja havainnon perusteella, mikä niin kuin yleismaailmallinen kehitys kaikissa niin kuin rikkaissa yhteiskunnissa, missä elintaso kohoaa ja siirrytään tällaiseen postmoderniin aikakauteen, niin sanotaanko näin, että tämä kansallinen koheesio on varmasti sikäli niin kuin aika heikko ja aika kevyttä materiaalia. Jos ihan oikeasti nyt ei oteta huomioon niin kuin sitä, miten meitä valtiot ohjaa ja pitää yllä niin kuin näitä ajatusrakennelmia, niin oikeasti kun ajatellaan yksittäisen yksilön elämää, niin mä näen kyllä näin, että se, mikä tänä päivänä näyttäytyy niin kuin isänmaan ja sen oman kansakunnan rooli, niin se on totta, että nythän se on tällä hetkellä kovassa huudossa Euroopassa. Se on ihan selvä juttu ja nationalistiset puolueet nousee ja sellainen uusi nationalismin aalto on niin kuin liikkeellä, mutta ja siinä ei sinänsä ole niin kuin itsessään mitään niin kuin kantaa otettavaa nyt tämän videon kontekstissa, vaan mä mietin sitä, että tämä tekniikan kehitys, tämä kaikki maailmassa, mitä tapahtuu tälläkin hetkellä, niin mehän mun ikäiset ihmiset 2000-luvulla syntyi. Me ollaan synnytty niin kuin todella sellaiseen maailmaan, missä tämmöinen keskimääräinen
kansallisvaltioon ja kansalliseen identiteettiin liittyvä jargonia ja kultti niin kuin soveltuu niin yhä huonommin. Kun oikeasti ajatellaan tätä maailmaa, missä me eletään, niin kun puhutaan just monikulttuurisuudesta ja sitten puhutaan siitä, että omaa kulttuuria pitää suojella, niin ihan oikeasti kun aletaan katsomaan, niin mikä se suomalainen kulttuuri sitten on? Tämä ei ole nyt edelleenkään, tämä video ei ole myöskään nyt kyse monikulttuurisuudesta tai mistään sellaisesta, jota itse siis pidän poliittisena tavoitteena niin kuin hyvin, hyvin oudoksuttavana ja kriittisesti siihen suhtaudun, mutta tämä niin kuin puhe siitä, että tuolla Marko de Vitit ja muut kumppanit heiluu ja ollaan niin kuin huolissaan, että meidän kulttuuria uhataan, niin oikeasti meillähän ei niin kuin oikeasti ole mitään sellaista hirveän syvää linkkiä. Nämä kaikki meidän suuret kansalliset epokset, niin ne etääntyy meistä yhä pidempään. Siinä ei mene kuin 10 vuotta, niin viimeinenkin sotaveteraani on nukkunut pois ja meillä ei ole tuohon talvisotamyyttiinkään enää sellaista samanlaista astumapintaa. Ja mitä tulee niin kuin tähän meidän yksittäiset ihmiset täällä, niin kyllä mä näen, että hyvin niin kuin harva ihminen sillä lailla oikeasti on kovin kiinnostunut mistään niin kuin oman kansakuntansa tai valtion historian asioista, että enemmänkin tämä niin kuin nykymaailma on tämmöinen globaali eittämättä, missä ihmiset matkustaa, ihmiset tietoverkkojen kautta on yhteydessä kaikkialle maailmaan. Meidän siis talous nimenomaan kantaa, niin kuin markkinatalous ja globaali talouden kehitys niin kuin kantaa tätä kehitystä eteenpäin. Et tavallaan me ihmiset niin ollaan tässä isossa kuvassa niin yhä enemmän netissä ja eri maalaisten ihmisten kanssa ollaan tekemisissä. Ja se näkyy niin kuin ihan selvästi, että meillä ei nuorilla ole mitään sellaisia suuria välttämättä isänmaallisia tunteita tai kokemuksia, koska meidän se todellisuus on jo hyvin sellainen neutraali. Me eletään hyvin individualistisessa, yksilökeskeisessä kulttuurissa, missä ihmiset haluaa olla omanlaisia, joka on niin kuin positiivinen asia mun mielestä. Ja meillä ei ole sellaista enää sellaista samanlaista niin kuin kansallismielistä yhtenäisestä kulttuuria tai mitään siihen liittyviä instituutioita. Että ihmiset pukeutuu eri tavalla, ihmiset kuuntelee erilaista musiikkia. Itsekin just jotain mitä panamalaista 70-60-luvun musiikkia, sambaa ja mitä se on. Ja se, että niin kuin puhutaan, että, jo, että pitää puolustaa suomalaista kulttuuria, että sitä uhkaa jotkut muut kulttuurit, niin sitten kun oikein aletaan pohtimaan, niin mä en ainakaan näe, että meillä olisi enää länsimaissa, niin kuin rikkaissa maissa edes mitään erityisen vahvoja omia kulttuuriinstituutioita. Kun oikeasti menet tuonne katukuvaan niin, ja rupeat katsomaan tätä elämää, missä me eletään, niin meillähän on pelkästään niin kuin kaupallista kulttuuria lähinnä, mitä markkinavoimat tekee ja tarjoilee meille. Ja tavallaan se, että vaikka sitä kuinka niin kuin pidettäisiin yllä, niin loppujen lopuksi me eletään sellaisessa maailmassa, missä nämä tällaiset perinteiset elinkeinot on kadonneet ja ihmiset puhuu englantia ja eri kieliä. Ja, Jussi Halla-ahokin luultavasti menee syömään mieluummin kebappia kuin lanttusupikkaita ja hapanvelliä. Että loppujen lopuksi tämä meidän niin kuin elämäntapa tällä hetkelläkin on jo todella niin kuin monikulttuurinen, jos sitä näin voi sanoa. Ja ennen kaikkea tällainen kaupallinen ja globaali, missä siis niin kuin nähdään, maailmahan menee samaan suuntaan, joka on siis niin kuin mun mielestä aika ikävää, että tavallaan kulttuurien erityispiirteet hälvenee ja sitten meillä on vaan just tällaista kaupallista ilonpitoa keskenään, mutta siis se on niin kuin kehitystä ja se ei niin kuin paljon muutu siitä, mitä minä sanon tässä. Mutta tavallaan se, että ihmiset, jotka hirveän vahvoja kansallistunteita kokee, niin jos tälleen niin kuin vähän stereotypioiden, niin en usko, että niistäkään ihmisistä, jotka tuolla rajat kiinni teltalla saattaa käydä tai oikein niin kuin intohimoisesti äänestää vaikka perussuomalaisia tai jotain vastaavaa, niin se ei välttämättä se kansallinen tunne ole mikään hirveä semmoinen niin kuin pitkälle rakenneltu johdonmukainen. Kuinka harva ihminen loppujen lopuksi harrastaa niin kuin oikein mielenkiinnolla kotimaan historiaa ja harrastaa kansantanhua. Ja nämähän on sinänsä hienoja, todellakin hienoja asioita, jotka ei sinänsä edes nationalismiin liity mitenkään, mutta usein niin kuin tämmöinen kansallinen aate kuitenkin lähtee loppujen lopuksi jostain niin kuin tällaisesta viholliskuvien rakentelusta ja sitten näistä kansallisista myyteistä, mitkä johdattelee meitä eteenpäin. Mutta kaiken kaikkiaan, niin jos tonne nyt
menisi kadulla kyselemään ihmisiltä vähän muutamia kysymyksiä niin kuin Suomen historiasta, että mikä on Värälän rauha ja kuka oli Tsakarias, Topelius ja ihan tällaisia perusjuttuja, niin tavallaan me varmasti huomattaisiin tässä maailmassa se, että me eletään ehkä tällaisessa illuusiossa, missä meillä on niin kuin joku kansallinen kulttuuri tässä, mutta me oikeasti aika eletään sellaisessa hyvin samanlaisessa kuin naapurimaissakin ja ollaan niin kuin etäydytty siitä perinteisestä. Kuitenkin nämä perinteiset kulttuurit, mitkä siis sinänsä edes todellakaan nationalismiin tai isänmaallisuuteen liity, niin on aina sidoksissa niin kuin talouteen, talousjärjestelmään ja elinkeinoon. Ja niin kuin se, että minä nyt tälleen tässä vaan niin kuin harrastusomaisesti tätä jotain venäläistä tai suomalaista vanhaa lanttukantaa laitan kasvattaa siemeniä, niin sekään ei niin kuin enää tuo sitä mukanaan sitä suullista tavallaan etnografista perintötietoa, mitä esimerkiksi mun isoisän isovanhemmilla on saattanut olla tästä paikasta jotain niin kuin suvun kertomia tarinoita. Ja siis mä niin kuin näen vielä, että kun mennään sitten eteenpäin, siellä menee muuten kaksi taso lentokone, se on joku sodanaikainen varmaan. Sodanaikainen voi olla toi. En oo kyllä nähy ikinä tollaista vanhaa lentokonetta silleen lentävän. Se on kyllä hienon näköinen peli, mitä mä olin sanomassa. Mut niin. Tosiaan, ja mitä tulee niin kuin oikein sit kun lähdetään tulevaisuuteen, niin sittenhän me vasta mennäänkin ihmeelliseen paikkaan, kun katsotaan niin kuin taloutta just, ja liikkuvuutta, niin ihmiset tekee töitä globaaleissa firmoissa, globaalien yritysten valta kasvaa. Me ollaan enemmän vaan tietokoneilla ja netissä ja siis tavallaan tämä kaikki niin kuin virtuaalitodellisuus, joka tulee kasvamaan ja kaikki niin kuin hologrammiyhteydenpito ja just se, että ihmiset pystyy liittämään kohta oman niin kuin aivot ja tietoisuutensakin johonkin tietoverkkoon ja tällaista niin kuin, me ollaan menossa tosi tällaiseen kuitenkin skifihenkiseen kehitykseen, jossa ihmiset tulostelee hyödykkeitä itselleen ja tämä ei ole niin kuin välttämättä ollenkaan kuin tällaista 30 vuoden kehitystä, niin tavallaan mikä enemmän tämä moderni maailma on ja tämä talouden kehitys, niin sehän on niin kuin vähemmän vaan soveltuu näihin tällaisen niin kuin isänmaallisen tunteen niin kuin ilmiöihin. Ja niin kuin yhä vaikeampi sitten, kun me eletään sellaisessa kunnon skifi-fantasioissa, niin yhä vaikeampi sitä antero-rokkaa on niin kuin nähdä sieltä taustalta. Se kansallishenkisyys varmaan säilyy ja se jonkunlainen isänmaallinen identiteetti vielä aika pitkään, mutta mä en näe sillä niin kuin tulevaisuutta. Tämä on niin kuin mun tällainen niin kuin arvovapaa mielipide. Mä en niin kuin siis ota kantaa ollenkaan, koska se aiheuttaa ihmisissä vaan niin kuin reaktioita, mitkä on niin kuin täysin epäolennaisia kysymyksen kannalta, vaan mä näen siis, että tällä kansallisvaltiolla ei, niin kuin se voi vielä pari sukupolvea toimia jotenkin nämä meidän niin kuin tällaiset sadut näistä meidän yhtenäisistä yhteiskunnista ja kansakunnista, mutta siis mä luulen, että se kaikki tekninen kehitys ja muu johtaa siihen, että ihmisille ei ole, niin kuin mun lapsenlapsia ei varmasti kiinnosta. Tämä yhteiskuntakin muuttuu semmoiseen suuntaan, että sillä on yhä vähemmän merkitystä sillä synnyinmaalla. Mun lapsenlapsi esimerkiksi tuskin niin kuin hirveästi enää kiinnostaa tällaista asiaa, että kuten sanottu, niin ne ei niin kuin nytkään tälläkään hetkellä ole enää kovin voimakkaasti esillä. Nyt alkoi sitä jumalista vettä sataa, mitä tässä onkin toivottu ja manattu. Mä saankin kivasti just hommat tehtyä. Mutta siis mun lapsenlapsi ei luultavasti siis kiinnosta. Ja eihän niinku, jos oikeasti nykyäänkin ajatellaan, niin me eletään tosiaan semmosessa. Mikä tää sit isänmaallisuus on, että se on jännä niin kyllä konstruktio. Sitä on huolella rakennettu 1800-luvulta asti. Jos lähdettäisiin oikein niin kuin kysymään, niin ihmiset on vähän hämmentyneenä. Mä sanoisin, että eurooppalaisilla kansakunnilla, näin niin, kuin niin sanotulla länsimailla, niin meillähän on tämä tavallaan niin kuin liberalismin perintö, joka myös johtaa siihen, että kun me ollaan yksilöllisiä yhteiskuntia, missä yksilöt tekee oman näköistä elämäänsä, niin siellä me ei myöskään ei niin kuin sido nämä kansalliset myytit samalla tavalla. Ja luultavasti ihmiset, kun saa itse valita oman elämäntavan ja katsomuksen, niin jos nyt katsotaan vaikka tämän hetken Suomeen, niin se on hyvin monelle jotakin täysin muuta kuin sellaista kansallismielistä niin kuin yhteydentuntoa johonkin myytteihin tai niin kuin syvempään kansalliseen koheesioon. Ja onks meillä sit loppujen lopuksi Suomessa muuta kuin se, että me vittuillaan tai sille vittumaisesti niin kuin kurnutetaan bussipysäkillä
Ja sitten me vähän syödään mämmiä ja maksalaatikkoa ja nekin on sitten jotain tuontiherkkuja toki ja sitten ruisleipää ja vähän makkaraa ja kaljaa ja sitten katsotaan lätkää ja lähdetään saunomaan. Että onko niinku oikeasti, mitä meillä on jäljellä tästä Suomen kansallisesta kehityksestä? Meillä ei ole minun mielestä hirveästi mitään muuta kuin nämä niinku tavallaan tällaiset tekniset asiat, niin kuin Adam Smithin perintö, niin kuin liberalismi, josta niin kuin juontaa meidän talousjärjestelmä. Ja sitten meillä on niin kuin Suomessa tällainen Santeri Alkio ja Pekka Kuusi ja tavallaan niin kuin Karl Marx siellä sellaisina ja John Rawls ehkä myös sellaisina keskeisinä niin kuin teoreetikkoina, jotka sitten on taas tehnyt tämän hyvinvointivaltion. Mä näen niin kuin tällä hetkellä tämän niin kuin kotimaan ja tämän isänmaan käsitteen, että kun meillä ei niin kuin kovin mun mielestä sellaista syvää yhteyttä ole ja yhä vähemmän niin kuin, kun maailma muuttuu tekniseksi utopiaksi ja yhä enemmän eletään globaalisti ja nämä meidän suuret kansalliset kertomukset, kuten talvisota on niin kuin alati kauempana, niin yhä niin kuin enemmän. Ja näin nytkin meidän roolin tässä vaikka Suomessa, että me ollaan niinku kämppiksiä. Me ollaan niinku kämppiksiä tällaisella maapläntillä ja meillä on sellainen vakaa usko, että meillä on joku mystinen yhteinen tausta, vaikka meillä on oikeasti geneettisesti todella isoja eroja tämän Suomi Oy:nkin sisällä. Ja mä ajattelin niinku kolmea asiaa, että meillä on niinku sellainen demokraattinen yhteys, eli meillä on niinku yhteinen lainsäädäntö ja yhteinen päätöksenteko täällä. Sitten meillä on tällainen kansantalouden näkökulma, että me nautitaan joka päivä mediasta niin kuin, tavallaan taloudellista puhetta Suomesta. Ja että me ollaan niin kuin, tavallaan yhteisessä tilanteessa ja meillä on tämä yhteinen niin kuin, talous, joka vaikuttaa meihin kaikkiin, jossa me ollaan osa siellä tässä kansantaloudessa, jota niin kuin, käsitellään ja mitataan ja verrataan muihin vastaaviin niin kuin, just tämän Suomi Oy näkökulmasta. Ja sitten meillä oli, sitten meillä on vielä niinku tavallaan yhteinen niinku, nimenomaan tämä sosiaaliturva ja tämmöinen niinku järjestelmä, joka sitten takaa niinku paljon tällaisia asioita, mitkä niinku mun mielestä nykyajassa on niitä, mitkä tarjoaa ihmisille niinku niitä kansallisia ylpeyden ja hyvinvoinnin kokemuksia. Et jos me niinku oikeasti lähdetään katsoa, niin meillähän ei Euroopassa mun näkökulman mukaan, niin ihan oikeasti tällainen keskivertoihminen, niin se mitä se nauttii sitä kansallista ylpeyttä ja tyytyväisyyttä isänmaahansa, niin ne on käytännössä nämä niin kuin taloudelliset ja käytännölliset puolet, mitä esimerkiksi Suomi Oy AB-niminen yritys voi niin kuin hyvinvointivaltion muodossa antaa osinkoja meidän tämän yrityksen jäsenille. Olkaamme nyt sitten hyvästä omasta tahdostamme tai emme tämän yrityksen jäseniä vai ollaanko tultu myöhemmin jäseniksi tähän kansantalouteen, mutta tavallaan meillä on niinku tällainen linkki meidän ihmisten välillä, mutta ihan oikeasti semmoinen niinku syvempi yhteys sitten. Toki meillä on myös tämä kielellinen aspekti, mutta ei me niinku, se on todella mielenkiintoista, että miten me itsekin kuitenkin tällainen niinku sinänsä aika seniili ihminen tavallaan, että ei niinku ulkomaille matkustaminen ei kiinnosta. Olen menossa itse asiassa junareissu Eurooppaan, mutta lähinnä yhden ihmisen takia. Ei hirveästi kiinnosta sinänsä matkustaa. Mä en sinänsä kannata mitään poliittista monikulttuurisuutta, enkä koe kaukokaipuuta minnekään intialaiselle Goa-rannoille leikkimään niin kuin hippi-intellektuellia. Mutta siis mä oon sinänsä niin kuin mielestäni ihanteellinen yksilö tämän kulttuurikysymyksen kannalta, että mä elän täällä niin kuin maassa nauttien tästä niin kuin näistä äsken mainituista edellytyksistä, mitä tämä meidän yhteinen yritys tarjoaa. Sitten mä niin kuin muodostan identiteettiä ja sellaisia kansallisia tunteita ja kokemuksia, kun itse tuntuu sopivilta. Että tykkään kuunnella paljon ulkomaista musiikkia ja tykkään harrastaa Suomen historiaa ja paljon nautin niin kuin just siitä, mitä esimerkiksi ruokakulttuurissa me niin kuin vääjäämättä nautitaan niin kuin muiden maiden hyötyjä, mutta sellaiset oikeasti puheet siitä, että meillä olisi joku niin kuin mystinen Suomi täällä ja sitten joku ihmeellinen monikulttuurisuus jossain uhkaamassa, niin se on ihan pötypuhetta siinä mielessä, että me oikeasti ollaan kaikki jo tässä globaalissa taloudessa osakkaita ja
eletään keskimäärin hyvin, hyvin sellaista monikulttuurista elämää, missä niin kuin nämä suomalaiset virstanpylväät on niin kuin ihan yleisessä kehityksessä jääneet sellaisiksi kuriositeeteiksi enintään jonnekin kansalliskirjaston arkistoihin. Tämä on tietysti niin kuin tämä kansallisvaltio tuonut paljon niin kuin just hyvää ja se on niin kuin mahdollistanut just tämä hyvinvointivaltio, mutta mä näen, että meidän tämänhetkinen rooli on just tällainen niin kuin taloudellinen, että meillä on tämä niin kuin järjestelmä, mikä takaa meille tämän perusturvan ja inhimillisen elämän ja takaa meille niin kuin taloudelliset edellytykset toimeentuloon ja niin kuin työntekoon ja yrittämiseen ynnä muuta ja sitten tarjoaa niin kuin koulutusta ja sitten ehkä ekstrana sellaisia kansallisia tuntemuksia, mutta sitten kun lähdetään ottamaan just pois niin kuin esimerkiksi tätä niin kuin näitä teknisiä seikkoja, mitä tämä valtio on mahdollistanut meille, niin kuin kansallisvaltio tämmöisellä sosiaalidemokraattisella Fiballa esimerkiksi nyt näin Suomen tapauksessa, niin ei siellä oikeasti ole sellaista, mikä välttämättä meitä, että jos nyt oikeasti niin kuin tulisi sota, niin kuinka moni sitten haluaa puolustaa tässäkään vaiheessa enää niitä kansallisia myyttejä. Että näkisi enemmänkin, että tämä meidän saavutukset yhteiskuntana on sellaisia, mitä ihmiset haluaisi puolustaa. Mutta se itse kansallinen tunne ja se linkki on kyllä mun mielestä aika vähissä ja se varmasti tulee aina vaan vähenemään, koska mikään ei maailmassa niin kuin mun mielestä näytä siltä, että tämä olisi kovin pitkäaikainen systeemi, tämä kansallisvaltio itsessäkään, että kun ajatellaan, miten tekniikka tulee kehittymään ja sitten tämä kaikki niin kuin maailman ongelmat, köyhyysongelmat ja ympäristöongelmat ja ilmastonmuutos, niin nehän vaatii semmoista just globaalia yhteistyötä ja ihmiset myös kokee sellaista vastuuta kanssa ihmisestä myös, niin kuin, myös rajojen ulkopuolelle, joka on ihan, niin kuin, ihan loogista. Mä tässä just soijapapua kylvän, että tämäkin tällainen tuontiherkku. Ja niin se on toi härkäpapukin, vaikka se on 800 vuotta ainakin tässä ollut viljelyssä mukana, mutta sitten kun halutaan olla johdonmukaisia isänmaallisia, niin se on ruvettava sitten miettimään, että mitäs täällä Pohjolan karussa korvessa nyt kasvaa. Ja tää kuulostaa nyt siltä, että mä yritän puolustaa jotain monikulttuurisuusajatuksia tämmöisillä. Ei ole siitä kyse, vaan johdattelee vähän niin kuin tähän totuuteen siitä, että niin kuin tähän asti ja vastaisuudessakin, niin me ollaan tällaisia taloudellisia osakkaita tässä meidän maahantuontimyymälässämme. Että tämä onhan kaupallinen kulttuuri ja monokulttuuri voisi sanoa kuitenkin pidemmän päälle, kun katsoo, että just ihmisten niin kuin kulutustottumuksia, jotka on niin kuin hyvin universaaleja jo. Että me käytämme samoja hyödykkeitä, samoissa tehtaissa tehtyjä kuin monet muutkin ihmiset tuolla. Ja tekniikkahan antaa meille hirveän paljon, että meillä on niinku kaikenlainen suora demokratia tulee mahdolliseksi ja taloudellinen niinku yhteistyö, mikä niinku on mun mielestä nimenomaan kaikki taloudellinen toiminta on aina niinku, mä näen sen sellaisena vähän niinku kantavana eteenpäin viemänä voimana, niin kaikki tällainen just helpottuu ja vielä muuttuu tämän globalisaation myötä, että kun meille niin kuin vähän enemmän tarjoutuu mahdollisuuksia sitten englanninkielen taito siinä ihmisinä niin kuin koittaa onnea jossain ulkomailla tai myös sitten se, että ihmiset, niin kuin nytkin tietenkin on jo, että voidaan niin kuin erikoistua johonkin ammatteihin, koska on hyvin helposti koko maailma niin kuin markkina-alueella. Se, että jos mä tuohon Heinolan kirkolle menen nyt tekemään jotain hemmetin harvinaisia komponentteja johonkin erikoisstudio hifi-laitteisiin, niin siitä ei varmaan kukaan osta ikinä mut semmoista, mutta kun mä voin olla ainoa tekijä vaikka koko maailmassa, että niitä tarvitaan niin vähän ja sitten myyä niitä just niille, ketkä niitä sattuu tarvitsemaan. Mutta tää kaikki niinku johtaa siihen, että meillä on tämmöinen kansallisvaltio ollut tässä nyt parisataa vuotta ihanteena ja meillä on luotu nämä käsitteet siitä, että nämä mun esi-isät, ketkä tähän nyt on esimerkiksi tullut niin kuin tänne Heinolan suuntaan tuolta Sydänhämeestä, niin Lammilta ja Hauholta ja Rengosta ja sieltä, missä on niin kuin vanhaa jo rautakautista kyläasutusta, niin ne ihmiset, kun on lähtenyt näitä erämaan nautintoalueita asuttamaan jollain
puuruuhilla joskus vuoden 1100-1200 tienoilla, niin ei he ole kyllä Suomimaasta tienneet. Ovatko he tästä niin kuin hämäläisestä heimostakaan tienneet? Ei luultavasti mitään, että Zacharias Topelius on maamme kirjassa sitten 1800-luvulla kertonut tämän jutun, että niitä olette tällaisia, ja Runeberg on sitten kertonut, että niitä olette näitä suomalaisia muuten äijät, XD, Dabskrut. Ja mitähän vielä niin, että meillä on ollut tässä nyt parisataa vuotta tämmöinen kansallisvaltio, mutta niin kuin mitä enemmän nähdään tällainen kaupallinen ja niin kehittyvä ja nimenomaan tekninen ja elektroninen moniääninen yhteiskunta, missä ihmiset liikkuu ja kuitenkin, vaikka muurejahan on tällä hetkellä maailmassa enemmän kuin koskaan ja liikkuvuutta rajoitetaan, niin kuitenkin se isompi trendi on varmasti sellainen, että tavallaan nimenomaan taloudellinenkin kehitys johtaa siihen, että maailmassa yhä enemmän niin kuin erilaiset kyvyt, mitä ihmisillä on, niin yritetään niin kuin tavallaan taloudellisesti saada hyödynnettyä, mikä on niin kuin just tämmöisessä esimerkiksi suomalaisessa kansantalousajattelussakin itse asiassa todella niin kuin keskeinen peruste niin kuin esimerkiksi laajalle sosiaaliturvalle ja muulle, että kun me ollaan niin pieni tämä kansakunta tässä Suomi Oy:ssä, että meidän on pakko kaikki kyvyt ottaa käyttöön, niitä ei voi hukkaa, niin siksi tarvitaan niin kuin kaikille tukea, ja joka on siis todella hieno asia ja kannatettava ajatus. Mutta tämä on niinku kestänyt aikansa, että tavallaan ihmiset on Euroopassa ja opetettu tällaiseen, ja aika hyvin on pidettykin huolta, että ollaan saatu niinku tiuhat tämmöiset rajat ja alueet suljetuiksi, missä sitten on ihmiset saatu tähän kansalliseen yhteyteensä ja koheesio uskomaan ja uraamaan jopa oma henkensä. Ja sekin on niinku hyvä toi vaikka talvisota eetos, mikä on oikeasti niinku suomalaisen isänmaallisuuden se suuri kertomus, niin oikeasti sitä kyllä ajattelee, niin meillä on niin kuin kauhean iso tämä kansallinen tarina siitä, kuinka pieni Suomi, iso Venäjä melkein voittaa suunnilleen, ja että siellä uhrattiin henki, mutta oliko ne sitten loppujen lopuksi yhtään sen niin kuin isänmaallisempia tai sen sisukkaampia kuin välttämättä muutkaan, että niiden oli pakko mennä, ja se oli niin kuin väkinen asia, ne olisi joutunut ammutuksi muuten, jos ne olisi lähtenyt sotimaan. Ja totta kai se omaan kotimaahan ja sellaiseen niin kuin omaan toimeentuloon ja omaan alueeseen ja perheeseen ja lasten tulevaisuuteen liittyvä asia, niin ajoi tietysti, kun tiedettiin, mitä siellä Neuvosto-Venäjällä olisi herkkua tarjota. Mutta sekään, että oliko se niin kuin loppujen lopuksi sellainen pakotettu asia ja sitten tämmöinen normaali itsesuojelureaktio tämän Suomi Oy-nimisen kommunin puolustaminen. Oliko ne ihmiset oikeasti mitenkään ainakaan sen niin kuin isänmaallisempia, että heitä olisi niin kuin nämä kansalliset eepokset vetänyt? Väitän, että sellainen tavallinen pienviljelijä jostain Ylä-Savosta, niin sillä ei niin kuin ollut nääkään jutut sillä tavalla mielessä. Että kyllähän ihan muista syistä lähti sinne sitten sotimaan. Mutta just nämä niin kuin kansallisvaltiot tarvii. Ne on koko tämän 200-vuotisen historian niin kuin uudemmille tai vanhemmille tämmöisille suurtarinoille ja saduille rakentunut. Meillä tämä talvisotaan liittyvä tarina on ikään kuin semmoinen todella voimakas. Siihen niin kuin vedotaan. Jännä juttu, että kun niin kuin tulee tällaista kuvastoa jostain ongelmista, että maahanmuuttoa tai jotain muutakin, niin, ja ihan hyvin monen muunkin asiaa, niin me niin kuin edelleen vedotaan siihen, että kun meillä on nyt tämä vapaa isänmaa, mikä on verellä vuodatettu, niin ihan se sinänsä niin kuin ajatuksena ihan järjetön, että mua esimerkiksi sitoisi niin kuin tekemään jotain tämmöisen niin kuin kansallisen ideologian tähden, että joku muu on joskus lähes 100 vuotta sitten niin kuin tehnyt tämän eteen mitään. Että eihän meitä niin kuin, me ihmiset ollaan tänne synnytty ja meiltä ei sinänsä niin kuin ole kysytty siihen mitään lupaa myöskään. Toki me saadaan nauttia näistä eduista ja sitähän ei kukaan lähde kiistämään. Ja on myös ihan selvää, että nämä edut on niin kuin mainittavat, mutta niin, tämä on niin kuin todella jännä argumentti loppujen lopuksi, että meidän nyt pitäisi niin kuin esimerkiksi tässä Suomea niin kuin puolustaa just sen takia, että joku on aikaisemmin menettänyt henkeensä sen takia, että mitä puolustettavaa meillä sitten on? Onko meillä oikeasti sellaista niin kuin, onko meillä sellaista kansallista tuntoa, kun saa ehkä jostain kuvan jopa ymmärtää, mihin se sitten loppuu?
jos oikeasti lähdet tuolta kadunmieheltä kysymään, niin onko sillä mitään muuta mielessä kuin nämä länsimaiset perusarvot, mitkä ovat puolustettavia minun mielestä ehdottomasti. Sitten tulee se jääkiekko, sitten tulee se makkara ja sauna ja kaljaa. Tällaisia niin kuin todella jaloja päämääriä. Sitten joku käy vähän Kansallisteatterissa katsomassa Kullervo-näytelmää, niin sitten onkin kunnon ihmiset siellä kaljamukit käsissään niin hiiltyneitä, että kyllä sitä nyt taas niin leikitään, että... Mä luulen, että nyt kun on ollut 200 vuotta tällainen niin kuin selvä niin kuin valtiorakenne, on ollut se meidän tavallaan yhteiskuntamuoto, joka on mahdollistanut hirveästi hyvää ja paljon myös pahaakin, siitä on tullut lieveä ilmiönä, mutta mä näkisin, että tämä yhteydenpitomenetelmien ja kompleksisuuden kasvu niin kuin eri ihmisten ja ihmisryhmien välillä johtaa siihen, että me voitaisiin ehkä siirrytään sellaiseen enemmän niin kuin paikalliseen ajattelutapaan. Että se valtio, se voi olla toki, että me siirrytään sellaisiin isoihin keskusjohtoisiin koneistoihin, niin kuin EU-liittovaltio, mutta mä luulen, että vaikka meillä olisi tällaisia niin kuin selkärankoja, niin että se paikallinen taso, vaikka me tavallaan mennään globaaliin suuntaan, niin myös paljon on sitten sitä, että me tullaan niin kuin todella riippumattomiksi myös toisistamme kyllä. Että esimerkiksi mikä niin kuin energiatuotannon tulevaisuus tulee tarjoamaan sen niin kuin energiassa olevan riippumattomuuden myös tällä Suomen saloilla, että meillä oikeasti kotitaloudet pystyy niin kuin pitkäkestoisilla tekniikan komponenteilla tuottamaan kaiken tarvittavaa energiaa itselleen. Ihmiset tulostaa 3D-tulostimilla jotain hyödykkeitä ja niin kuin globaali logistiikka-ala ja vähittäiskauppahan saattaa siis kuihtua todella pieneksi, koska meidän ihmisten niin kuin oma kyky, mikä tulee sitten tiedonhaku ja sivistykseen, niin se voi todella niin kuin voimakas olla se kehitys. Ja kaikki tällainen, mitä tapahtuukin, niin on yhä vaikeampi nähdä sitä suomalaiskansallista myyttiä siellä tai sellaista niin kuin yhteydentuntoa näihin ihmisiin, että kun me kuitenkin samanlaisia tilanteisia eri puolilla maailmaa yhä useimmat ihmiset ollaan menossa. Että meillä on varmaan siellä aika globaali se todellisuus, niin kuin se on tälläkin hetkellä. Niin kuin se on ihan selvää, että me eletään todella globaalissa maailmassa. Ja sitten siinä voi olla myös sellainen paikallinen aspekti. Tämä on kyllä tosi jännä, kun katsoo. Tällä hetkellähän niin kuin kansallisvaltio on niin kuin kovassa huudossa ja niin kuin erilaiset puolueet sitä kovasti puolustamassa, ikään kuin sitä olisi kovastikin nyt jostain suunnasta uhattu. Mutta mun niinku keskeinen teesi on tässä nyt se, että tämä kansallinen myytti ja instituutio on enemmänkin tämmöinen taloudellinen löyhä sopimus ja yhteenliittymä, missä me ollaan niinku hyvässä yhteishengessä kasvattamassa tätä bruttokansantuotteellista pottia. Ja sillä tavalla niinku meillä säilyy yhteys, mutta yhä enemmän ollaan liberalismin periaattein rakennetussa kulttuurissa, missä ihmiset harrastaa erilaisia asioita ja erilaisia kulttuureita, niihin kokee kiinnostuksen tunteita ja pystyvät niitä myös yhä enemmän niin kuin taloudellisten edellytysten myötä harjoittamaan näitä mielenkiinnon kohteita ja kuuntelemaan erilaista musiikkia, olla tekemisissä erilaisten ihmisten kanssa. Ja mitä mä näen ne mun hypoteettiset lapsenlapset joskus 80 vuoden päästä, niin mä en usko, että tässä maailmassa Suomi Oy AB merkitsee heille mitään, koska kun me edetään niin yksilöllisessä kulttuurissa, niin yhä epätodennäköisemmältä näyttää myös se, että meillä olisi semmoinen suuri niin kuin into ryhtyä taistelemaan tai kaatumaan tai kuolemaan niin kuin näiden isänmaiden puolesta. Jos oikeasti ajattelee, niin eihän tämä Suomikaan niin ihmisten laupeudella ja isänmaan rakkaudella pyöri. Sehän pyörii progressiivisella verotuksella ja kaikilla muilla tällaisilla talouden menetelmillä, millä niin kuin pidetään kansantalous pystyssä ja ihmiset mukana tässä yhteiskunnassa. Mutta loppujen lopuksi niin näkymätön käsihän ajaa jo aika hyvin asiaa se todellakin, että ihmiset niin kuin haluaa itselleen elämän ja perheen ja tietyn elintason saavuttaa ja siihen liittyviä asioita. Tässä sivussa he sitten aiheuttaa taloudellista toimintaa ja aktiivisuutta ja sitten Suomi Oy AB kansallisvaltio nappaa siitä siivun itselleen tästä ylijäämästä ja käyttää sitä sitten niin kuin kaikenlaisia niin kuin sosiaalipoliittisia päämääriä ja myös sitten pienissä määrin tällaiseen kulttuuriin, missä niin kuin ylläpidetään tätä kansallista valtiota. Mutta niin kuin keskiverto ihminen, niin
mä en näe sitä nykyaikana, että tarvita, mihin me tarvitaan sitä. Tää on toki jokainen saa itse olla mitä mieltä hyvänsä, mutta... Me ollaan joka tapauksessa muuttuneessa maailmassa ja mä en itse usko siis todella kansallisvaltioon ja sellaiseen niin kuin suljettuun, että me tullaan vielä sellaiseen todella yksilölliseen kulttuuriin, missä niin kuin nää ei merkkaa mitään. Suomessa se on varmaan toi talvisotamyytin kaukaisuus, mikä tulee ajamaan siihen, että meillä on niin kuin nyt tällä hetkellä vielä voimakas semmoinen kokemus ja kollektiivinen jotenkin vastuuntunto siitä, että tää on verillä vuodatettu maa. Ja sen takia tässä täytyy niin kuin jotain nyt yrittää kovasti, mutta kyllä se niin kuin, tavallaan yhdenkin numeron, kun vaikka talouselämää lukee, niin kaikki tuommoiset niin kuin suuret nationalistiset puheet tästä niin kuin puolustettavasta Suomesta tässä pahassa maailmassa, mikä hyökkää kimppuun joka suunnalta, niin ne tuntuu niin kuin huvittavilta, että mitä meillä sitten on. Onko meillä tämä poliittinen ja taloudellinen järjestelmä ja sitten makkara ja sauna ja kalja. Niin. Monikulttuurisuudesta saa sitten oman videon ja oman videon saa niin monesta muusta tästä saa vaikka kirjankin tästä aiheesta. Tämä on aika mielenkiintoinen. Tämä oli taas tällaista perusrönsyilevää veetiä, mutta mä halusin vaan tuoda ilmi, että meille tämä niin kuin kansallisvaltio on tämmöinen taloudellinen Suomi Oy AB. Me ollaan tässä mukana ja meillä on se jonkunlainen kohesio siellä, mutta mä näen, että se nykyihminen, niin se tulee nämä ruuneperikeksinnät unohtamaan. Se löytää sitten jotain muuta sieltä tilalle. Mä itse silleen koen niin kuin identiteetiltä olevani silleen suomalainen, mutta se ei niin kuin ole sellainen asia, mitä todella niin kuin valtion kuuluu myöskään missään määrin niin kuin sanoa ihmiselle tai pakottaa. Ja mä näen, no mä ehkä nykyään kuitenkin enemmän jo identifioidun ihan tota ihmiskuntaa, koska mä koen sen paljon tota niinku rationaalisempana identifioitumisen kohteena identifioitua tähän ihmiskuntaan ja nimenomaan tähän biologiseen lajiin, koska sehän on niinku olemassa oleva tieteellinen tosiasia, että meillä niinku on tämmönen instituutio. Se, että mä tähän mun kansakuntaan niinku yrittäisin jotenkin identifioitua ensisijaisesti, niin sen tuntuu todella itse asiassa mielettömältä, kun sitä hetken niin kuin kriittisesti suostuu tarkastelemaan, että mitä sillä on sitten loppujen lopuksi tarjota tässä todellisuudessa, missä me ei täällä Suomessa niin kuin eletä missään omassa pikkutyhjiössä. Yhä vähemmän eletään. Me yhä enemmän niin kuin mennään, ja niin kuin todettua, niin tämä tapahtuu markkinatalouden ehdoin. Tämä on kaikki niin kuin tämän talousjärjestelmänkin kehityksen mukaista, että tällaiset niin kuin valtiot, jotka niin kuin tietyssä määrin rajoittaa tätä taloudellista toimeliaisuutta, niin niiden rooli vähenee. Ja on se nyt vähentynyt nyt, me nähdään, että niin kuin suuryritykset pitää jo todella isoa globaalia roolia, joka on siis huolestuttava asia, koska ne ei ole mitenkään niin kuin demokratiaa kanssa tekemisissä. Niin kuin ihanteellinen kansallisvaltio on taas sille demokratian toteuttamiselle oikein hyvä alusta. Demokratia tietysti tehdään monilla eri tasoilla ja sellainen niin kuin tietynlainen anarkistinen jopa voi olla tulevaisuuden luonne, että kun me tullaan siihen yksilöllisyyteen ja me tullaan siihen taloudelliseen ja tavallaan materiaaliseen riippumattomuuteen, missä me oikeasti päästään sellaiseen niin kuin tekniseen elektroniseen korkealuokkaiseen omavaraisuusasteeseen, niin se voi tuoda sellaisia uusia niin kuin demokratian muotoja. Tämä myös kaikki niin kuin tekoäly ja robotit ja kaikki muut vielä tulee muuttaa maailmaa yhä enemmän siihen skifisuuntaan. Ja mä sanon, että Saarijärven Paavo on, niin se on aika heikoilla siellä sitten. Tämä videolla ei ole sinänsä niin kuin tällaista ideologista taustaa, että mulla ei oikeasti ollenkaan, niin kuin, vaikka tästä voisi kuvitella ehkä jopa, mulla ei ole mitään niin kuin intressiä, mulla ei ole mitään poliittista ideologiaa, mitä mä olisin tässä todellakaan ajamassa, vaan tämä on mun näkemys, että mihin me ollaan menossa. Tämä oli hyvin niin kuin hiomaton ja karkea. Tässä oli tällaisia yleisiä ajatuksia tästä niin kuin kansallisesta identiteetistä ja yhteydentunnosta. Mä itse olen tosiaan seniili-ihminen. Olen kirjoittanut ruotsista keskipitkästä oppimäärästä ja tuttavallisemmin lyhyestä oppimäärästä approbaturin ja englannista tästä globaalista valtakielestä improbaturin. Eli minähän en tässä globaalissa maailmassa pärjää, vaan viihdyn täällä suomalaisessa tyhjiössäni tässä esi-isien mailla, missä on oltu satoja vuosia. Että minulla on oikeastaan tällainen niin kuin linkki vielä tähän todelliseen niin kuin ihmisen alkuperään, mistä ihminen tulee ja ihmisen kulttuuri ja ihmisen tämmöinen tausta niin kuin etnografisesti, että onko hän jostain niin kuin
heimosta tai muusta tällaisesta. Niin mähän tässä itse asiassa edustan nyt niin kuin omalla esimerkilläni jotain tällaista niin kuin tiettyä jäännettä, joka suorastaan olemassaolollaan niin kuin kamppailee kaikkea sitä vastaan, mitä mä olen esittänyt äsken. Mähän ajattelen hirveän globaalisti kuitenkin maailman ongelmista asioista ja sinänsä. Mutta mulla on myös todella sellainen niin kuin lokaali lähtökohta sille, että mä en niin kuin koe mitään niin kuin viehtymystä sillä tavalla vieraisiin kulttuureihin. Mun mielestä itse suomalainen niin kuin perinteinen kansankulttuuri ja kaikki tämmöinen, mitä on niin kuin hävitetty vuosien saatossa, niin on niin kuin oikein mielenkiintoista ja mä oon oikein kiinnostunut ollut tästä Suomen historiasta. Mutta se on eri asia kuin se nationalismi ja varsinkin puhumattakaan sellaisesta oikein ahdasmielisestä nationalismista ja öyhötyksestä, jolla niin kuin on pelkästään ihan rikkuva vaikutus, mutta tällaista kevyt pikku video Suomi Oy AB:n kamaralta. Keskustelua kommenteissa voidaan käydä, se olisi oikein rattoisaa.